Ite otit kuvaa. Vasite otit ihan ite kuvassa. Hyvä kai se vittu, kun tuota filmiä riittää. Alemma nyt tässä juuri tässä Tenojoella ja tuota kaljat on loppu ja että oli niin rapoinen reissu. Perkele oli kämmenet ihan saatana. Katoppa nyt itekin saatana kumpi. Vähän sinisit ole, mutta jonkin verran punaiset. Souvappa nyt saatana näilläkin perkele häntyillä. Ei tule, ei mitään. Ei justiinkaan mitään. Vaan tuollahan tyhjiä purkkeja, niistä voisi vielä tiristellä pienet ölyset. Onko yhtään selvempää miestä tähän porisemaan? No niin, seuraava!